Pohditko strategian päivitystä? Sen voi tehdä nopeammin kuin luulisi. Milloin on oikea aika päivittää strategia? Päivitystarve voi tulla kiiretilanteesta tai kun fokus on hieman kateissa. Tai jos strategia ei ole konkretisoitu. Miten löytää menestyksiä strategia? Älä tee vanhalla tavalla. Osallista, haasta ja digifasilitoi. No miten haastat? Keskeisin pointti on haastaa nykyajattelua. Väline tähän on yhden sivun strategia. Strategy One Pager. Siihen kirjoitat yrityksen suuren tehtävän, syyn olla olemassa asiakkaalle, purposen. Kirjaa myös keskeiset fokusalueet ja haasta niitä. Usein purposessa astutaan ansaan. Tyypillisin näistä on hygieniansa ja tarkoittaa, että kilpailijalla on ihan sama ja että ero perustuu adjektiiviin. Seuraavalla videolla kerron osallistamisesta. Nähdään taas pian.